tehtäis? Perunapössäs. Mikä peruna? Saaristolaisperuna. Mikä saaristo? Ahvenamaa saaristo. Mikä maa? Perunamaa. Hei, mikä peruna? Paras peruna. Mikä paras? Ålannin tietenkin. Uunirapeat ranskalaiset, saaristolaisperunaa ja tilkkanen rypsiöljyä. Luotu maistumaan. Mitä tehtäis? Peruna syötäs. Mikä peruna? Ålannin isot valkosipuliranskalaiset. Vain 4% rasvaa ja sekin sitä terveellistä rypsiöljyä. Luotu maistumaan. Mitä tehtäis? Peruna syötäs. Ålannin kuorelliset perunaviipaleet, saaristolaisperunaa ja tilkkanen rypsiöljyä. Luotu maistumaan. Mitä tehtäis? Peruna syötäs. Ålannin pyttipannu. Nyt uudella herkullisella reseptillä. Luotu maistumaan.